Mevet sijaitsee Höyläämötie 5 Pitäjänmäessä Helsingissä. Ja ovet me avataan 7.30 arkisin ja juhlapyhinä ja viikonloppuisin 10:00. Ja joka päivä on tarjolla ilma-ajan varausta olevaa vastaanottoa päivystysluonteista, että jos tulee jotain pikatilanteita. Mevet tarjoaa pieneläinten terveydenhuollon palveluita kattavasti. Tarjolla on pieneläinten perusterveydenhoidon, sairaanhoidon ja erikoissairaanhoidon palvelut. Vastaanotto on avoinna vuoden jokaisena päivänä. On trimmaaja, joka tekee aika lailla kaikkia rotuja tällä hetkellä ja tarpeen mukaan sitten ihan niin kuin joitain rotuja ihan näyttelyyn ja sitten semmoista kotitrimmiä niin kuin melkein kaikille. Mevetissä palvelee myös fysioterapeutti. Fysioterapiasta on apua muun muassa tuki- ja liikuntaelinsairaiden kuntoutuksessa sekä leikkauksista toipumisessa. Vesijuoksu on myös hyvä hoitomuoto ortopedisiin ongelmiin tai ylipainosta kärsiville eläimille. Sitten meillä käy jonkun verran virkakoiria ja urheilukoiria ja sellaisia, jotka käy vaan ihan niin kuin treenissä. Asiakastilat on suunniteltu niin, että kaikki saa semmoisen pienen oman rauhan, ettei mitään semmoista ahdasta yhtä varsinaista odotustilaa ole, että pääsee niin kuin jokaisen huoneen eteen vähän silleen rauhassa. Asiakkaille on varattu parkkipaikkoja sekä ulkoilta että autohallista, jotta asiointi olisi mahdollisimman mutkatonta.